Morjesta. Pitäis lähteä puntoa käynnistämään kauppareissua varten. Katsotaan, saanko me sitä käyntiin. No joo, kokeillaanpas, lähteekö se käyntiin. On tää auto vähän sen jäisen näköinen. Vaihekeppi ei ainakaan kovin herkkäliikkeinen oo. Joku vesi tuolla on jäätynyt. Tässä näyttää jännite. -21 tai 20 välkyttää ja siellä näkyy jännite. Kokeillaan käynnistää. Melkein pysyy käynnissä. Kyllä se vaan lähti käyntiin. Minä auto lähtee eteenpäin kun päästiin kytkimään.